tasaisena lähtee ensimmäisen erän. Mukaan 4. Evangelos Partitios, Espoon Tapiot ottanut porukan kiinni ja lähtee takakaarteeseen ensimmäisenä. Ja kun tullaan etusuoralle, ja sitten käydään tuo kamppailu 5 ja 7 välillä viidellä Oliver Heikvist. Ja aikoinkin perustella erittäin tasainen erä, jonka meikä Robert Silenkolla 51-15 tämän kesän kovin tulos. Komiteen on liikkeelle lähtenyt termini Lesonen Sotkamon Jymystä. Ja etusuoralle tullaan erittäin tasaisena rintamana. Radan 4, Johanna Suoman. Robert Silokko. Elmeri Lesonen. Ja vieläkö Danila Lirkkikin vielä mukaan siihen pääsee, mutta erään voittoon ehkä karvan erolla Robert Silek. Ja näin lähdetään liikkeelle. Kesän kärkitulostahan pitää tosiaan Kalevan kisoissa 7. sijoittunut radan 3 Joel Turkka 48-80. Tasaisella mennään. Radan 6, Lassi Kaukonen, ehkä hiukan johdossa tuolla, ennen kuin tullaan etusuoralle. Näyttää siltä, että jo Turkka tulee etusuoralle johdossa. Radan 1. Lassi, paina, hyvin menee! Radan 5, Lassi Kaukonen kolmantena. Vielä menee loppukirri kamppailuksi. Voittaja on kuitenkin radan 3 Joel